Voiko hopean lähestulkoon kierrättää kokonaan? Saatoit tietää, että Love Northin korut tehdään kierrätetystä hopeasta, mutta me kerätään myös kaikki hopea talteen tuotannon eri vaiheista. Meidän osa korusta tehdään tämmöisestä hopealevystä, josta me leikataan nämä riipukset käsin. Ja meille jää siitä aika paljon tämmöistä hukkapalaa. Ja tämähän ei suinkaan ole niin kuin hävitettävää, vaan tämä viedään takaisin sulatettavaksi ja siitä voidaan taas luoda uudelleen tämä sama materiaali. Meille syntyy tuotannon eri vaiheissa tämmöistä hopeasilppua. Esimerkiksi kun pystyporataan meidän erilaisia riipuksia, siitä syntyy sitä silppua ja se otetaan talteen pienellä pensselillä. Ja tämä on tärkeä osa tuotantoa, että meillähän ei siis jää hukkaa juuri ollenkaan, kun kaikki pystytään sitten viemään sulatettavaksi. Tämän hopeasilpun sulattamisen jälkeen siitä hopeasta voidaan periaatteessa tehdä minkä muotosta vaan. Eli se voidaan luoda takaisin tähän levymuotoon tai siitä voidaan jopa tehdä tämmöistä hopealankaa. Ja mehän emme sitä sulattamista tee itse, vaan sen tekee meidän kumppani. Ja tärkeää on myös muistaa, että meidän kaikki kumppanit on eurooppalaisia.